No hei kaikille taas. Täydenkuun päivä. Tänään on 19.8.2024. Eli otetaanpa energiat haltuun. 19, eli 9 plus 1 on 10, 1. 8 plus 8 plus 1. 17, siitäkin tulee 8. Eli 8 jatkuu. No niin. Ota semmoinen hyvä asento itsellesi. Pyydetään omat oppaat, enkelit tähän mukaan. Ja pyydetään, että saadaan yhdistyä kaikkiin, jotka ovat meditoineet tai meditoivat tänään täydenkuun aikaan. Näitä täydenkuun energioita. Ja muistutaan, että juuret menee tuonne syvälle äitimaan keskuskristalliin. Sieltä tulee tätä maadottavaa energiaa kehomme, kehojärjestelmiin ja ylhäältä tulee tätä kultaista maskuliinista energiaa. Ja nämä maskuliininen ja feminiininen energia risteilee tässä ylhäältä alas, alhaalta ylös ja tuo täyttää meidät sillä energialla tuoden tasapainoa ja harmoniaa. Mä lähetän tässä nyt reikiä ja enkelienergioita samalla. Mä oon yhdistynyt tässä hiukan aikaisemmin. Pyydän, että Kristusvalo puhdistaa sinut, meidät 4 alempaa olemusta, kaikista alhaisista olennoista, riippaolennoista, tarraolennoista, tarrahengistä, mahdollista kehovaltaista, pahoista silmistä, pahojen ajatusten aiheuttamasta huonosta energiasta, pahojen puheiden aiheuttamasta huonosta energiasta, matalien värähtelyjen aiheuttamasta huonosta energiasta, kaikista negatiivisesta ja ei-toivotusta. Menköön väärin laadullistunut energia violettiin liekkiin muuntumaan puhtaaksi valoksi ja palatkoon takaisin Kristuksen sydämen kautta puhtaana valona. Rakas Malin läsnäolo, lähetä loistava valoputki suojaksemme. Pyydän valoputken myös kanavalleni sekä violettiliekin kanavaan muuntumaan kaiken puhtaaksi valoksi ja rakkaudeksi. Ja pyydän arkkienkeli Gabrielin suojaavan valopallon tähän myös. Ja arkkienkeli Mikael suojele kaikilta negatiivisilta ja ei-toivotulta. Katkaise siniliekki-miekallasi kaikki pelkoihin liittyvät negatiiviset energiasiteet. Ja anna voimaa, rohkeutta ja henkistä tahtoa toteuttaa sydämemme toiveita. Annetaan lupa tuoda meille niitä viestejä, vihkimyksiä, aktivointia, transformaatioita. Ja otetaan ne omat toiveet mukaan ja annetaan omien enkelten viedä ne, mitä emme tarvitse, meistä pois. Ja otetaan vastaan näitä, mitä meille halutaan tuoda. Tässä käyn läpi sun sakrat ja meridianit ja kehojärjestelmät. Poistetaan tukoukset ja tukkeumat ja katsotaan, että sakrat pyörii niin kuin niiden kuuluukin pyöriä. Kanavoin tätä puhdasta parantavaa energiaa sinun korkeammaksi parhaaksesi. Annat vain luvan täyttää kehosi näillä energioilla.
Kiitos, kiitos, kiitos. Nyt mä katson tästä enkelikortin meille yhteiseksi, mitä enkelit haluaa sanoa meille. Mulla on nyt näin pienet Diana Cooperin enkelikortit. Mitäs meille tulee viestiä tässä tähän hetkeen? Tämä on tämmöinen lukeminen nytten, että luovuus. Enkelit ehdottavat, että tarkastelet nyt luovia kykyjäsi. Luovuus on seikkailun ja muutoksen energiaa. Se saattaa synnyttää uusia ideoita tai taiteellista näkemystä, innoittaa kirjan kirjoittamiseen tai uusien hankkeiden toteutumiseen. Anna mielikuvituksesi laukata vapaasti. Jos et tiedä, miten kanavoisit luovuuttasi, saatat tuntea olosi levottomaksi tai lannistuneeksi. Pyydä siis enkelisi avuksesi kohdistaaksesi luovan energiasi johonkin merkitykselliseen. Enkelit muistuttavat sinua siitä, että luot yhdessä jumalallisen kanssa. Käytä kykyjäsi viisaasti ja myönteisesti. Voimalause. Nautin luovuudestani ja käytän sitä kaikkien parhaaksi. Hieno kortti. Nautin luovuudestani ja käytän sitä kaikkien parhaaksi. Sitten mä otan täältä tämmöisen Anu Gracein Jumalatar-pakasta meille myös kortin tähän hetkeen. Yhteinen viesti, mitä meille halutaan tuoda näiden korttien välityksellä. Ravitse kehoasi 37, eli luovuuden kautta tutkiskelet ja omaksi ainutlaatuiseksi iloksesi. Olet vaatinut keholtasi paljon viime aikoina ja nyt se tarvitsee lepoa ja palautumista. Paranna itseäsi korkeavärähteisellä ruualla ja meditaatiolla. Tee myönteisiä elämänmuutoksia tullaksesi iättömäksi jumalattareksi tai jumalaksi. Siirry tekemisestä olemiseen. Eli tämmönen. Sitten mä katson vielä tarotkortin meille tästä meidän Ossopakasta, mikä on tää mun lempparipakka. Mitäs täältä meille halutaan sanoa tähän hetkeen? Kisu tuli taas tohon. Kisu muuten muistutti tuossa, kun se kävi juomassa vettä, että muistakaa juoda vettä aina, kun otatte näitä energioita vastaan. Vesi puhdistaa kehoa ja tämä vaikuttaa kehossa siihen, että täytyy muistaa juoda. Mieli tuli nurin päin. Eli mitä mieli? Päästätkö mielesi sotkemaan asioita? Annatko mielesi tulla pölöttämään koko ajan pölö? Vai annatko liikaa mielellesi valtaa? Rauhoita mielesi. Mulle sanoo tämä kortti nurin päin, että rauhoita mielesi. Rauhoita mielesi ja meditoi, ota vastaan mitä tuodaan. Muista, kun viet sydänkeskukseen sen ajatuksesi ja hengität muutaman kerran syvään sisään ja ehkä pidätät hengitystä ja puhallat pitkän puhalluksen ulos ja muutama kerta semmoista, että sä tunnet sen rauhan sydämessä, niin sä saat parhaiten otettua vastaan näitä energioita. Mieli rauhoittuu. Muutenkin päivän aikana on hyvä aina rauhoittaa mieli. Ei muuta kuin ihanaa täydenkuun aikaan. Nähdään taas.